Mentäis ulos koko päiväksi, totta kai teillä kannattaisi olla kaikilla hattu päässä jo sen auringonpaisteenkin takia, mutta hattu on myös hyvä pitää noita hiuksia pois silmiltä. No niin, alkakaahan käydä käsiksi toisiin. Miten tää? Hyvä. Mari vetää videokameraa. Lähetä terveisiä. Terveisiä koko tiimille. Hirveästi tavaraa tätä lappaa pois video. Mutta ottakaa myös sitten ne jätesäkit sinne mukaan matkailuun. Isoja on täällä, jos teillä ei vielä ole, niin on täältä. Sitten täältä kanssa 2 vapaaehtoista auttamaan taas pienistä jobista. Oikea laita täällä. Sisään sinne likaiselle alueelle voi siirtyä periaatteessa mistä kohti vaan, mutta sitten tosissaan ulos tuloa sitten vaan tän pressun kautta. Tuokaa se vesiastia, joka on tänne pressulle, niin se on tässä. Täällä on nyt tällaista turvetta, joka markkaa tehdä tätä öljyä, jota on tällä kertaa erittäin saman väristä kuin tää märkä rantakuokka. Meidän ei kuvitella tästä, katsotaan vähän tarkemmin. Se on paljon kerätty. Laitetaan silleen metrin välein. Täällä on varovainen. Jossain vaiheessa sitä, että joku tällainen juotavaa hakemassa ja muut henkilöt kauhean jono. Aina kamera ottaa Heti on jono. Tilanteen jatkaa. No, ota ihan rauhassa siihen. Turveeksi pyörättää? Pitäisikö istua alas? Ja oikeesti ne jotka on tällä puolella, niin ei tarvi olla ihan viimeisen päälle teipattuja ja suojavarusteet kaikki päällä vaan. Eli noin haalaint vaan päällä ja hanskat silleen, että voi käsitellä tavaraa, mutta sehän voisi täällä oikeesti tietää, että on 5 huoneetta. Käydä hakemassa jotain juotavaa tai käydä hakemassa. Okei, sä haluaisit pitäis? Täällä on liikasta puolella käsitellä. Voinko kaatas vai tästä? Ei. Ai niin, vitsi. Sä irrot ne reunat aikaisemmin. En muista ota uutta bussia enää varmaan. Joo, tehdään vaihdetta tässä pareja nyt kohta sitten. Joo.
hakea vähän juomista. Eihän tätä ilman vettä. Te voitte voittaa niitä tosiaan tehtäviä vähän jossain vaiheessa. Mutta tehdään oikeastaan niin, että ne, jotka sieltä tulee tänne nopeasti, niin nopeasti kuitenkin käytetään kautta. Eli tehdään ihan oikein tilanteen mukaan ei lyppäatteita vaan yhtäkkiä tänne vaihtoehtoon. Se tuoda saman tien sitten jälkeen, niin jostain senkin, että voi laittaa meidän asioita ja auttaa sitä. Eli kun tullaan pois, niin nämä teikit on sellaista öljystä jätettä, se menee tuonne, voidaan laittaa samaa asiaa puutavaran kanssa. Samoin haalari on oikeassa tilanteessa sitä öljystä jätettä ja se menee sinne muun öljyisen jätteen joukkoon. Mutta sitten kaikki mikä siellä alla on, esimerkiksi sadeasut, piikat tai omaa laatikkoon. Nyt tällä kertaa me laitetaan saappaat tuohon sivuun ja ottaa ne omat kengät jalkaan. Ja hanskat kerätään tänne laatikkoon. Hanskatkin on oikeesti, niitä voidaan käyttää muutamia kertoja, mutta sitten kyllä ne jossain vaiheessa alkaa olemaan elinkaarensa päässä. Eli kun ne on liian öljyiset, niin sekin hävittää muun öljyisen tavaran joukossa. Eli kaveri voi päästä